No niin, jo alako tulla sitten juomapuoltakin tontille. Siinä on honkkaria, pari laatikkoa ainakin ja yksi laatikko laukkariakin. Kyllä jolloin tuota laukkaria mä en kyllä suuhuni vaan. No sitten leuakin on ainakin kolme laatikkoa, sitä laitoa jo jääkaappiin valmiiksi. Ja täällä pihalla alkaa tohinat edetä. Täällä on tullut temppelistä ruoanlait tohon tarvittavia vehkehiä. Ei nouse naisilla tuo pöytä. Ainakaan noiden kuormien kanssa. Joo, tosiaan nämä ruoanlaittovälineet on kaikki tuolta temppelistä lainas. Ja mä tiedän edes, että minkä verran niistä maksaa pitää, mutta kai niistä jotakin pitää maksaa. Ja siinä on naapuri korjannut satoa jo tuosta. Mä en itse asiassa oikein tiennytkään, että miten se siinä kasvoi, mutta pois ne on korjannut sen siitä. Ja ihan ne ovat sijoittaneet sen. Ja tietysti niin kuin aina, niin enemmän on näitä ihmettelijöitä kuin niitä, jotka jotakin tekee. Eikä tästä oikein paljon vissiin muuta kuin ruokaa laittavat sitten. Ja no, mulla on itsellä hernekeittoa täällä, että minen on niinku ruoan vajuus ollenkaan, että mä pärjään kyllä aivan itsekseni. Siinä joku lähtöö, naapurin lähtöö kassin kanssa, siellä on honkkaria ja mihinkään se niiden kanssa sitten meneekään. Joo. Niin se vaan lähtöö kassin kanssa ja mun mielestä se ei itseäni suuri juokkaa edes. Kato terve kääkyrä. Kääkyräkin siellä häärää. Ja siellä on nuo vihreät tuolit, niin niistä tuloo ne sitten istuumet. Sankomieheenkin tuli vähän vauhtia, kun se sai pikkusen kaljaa koneeseen. Niin. Siellä tuodaan nyt sitten jo musiikkilaitteihin. Ja siellä on jo vähän niin kuin niitä esiintymislavan tarvikkeitakin näyttää olevan tuolla jo jonkin verran. Jaa, siellä on mun ostama uusi riisinkeitonkin kohta sitten käytös. Perkele, taidaan ottaa tuo ja pakata laukku, kun saatana suomikin tuon riisinkeitti. Se on mitään aika etuusakin. Täällä on vain jostakin noita lavoja tai noita pöydän tyyppisiä lavoja, niin niitä on vain jostakin siunaantunut tänne. Se on yleensä niinku tyyli täällä sellainen, että mäkin sitten laihnaa niitä ja ne tuloo tästä jostakin lähistöltä aina sitten. Ja
No niin, mutta tällähän se on tohinat nyt tältä päivältä. En mä usko, että nämä tästä kauhiasti tästä niinku kummemmaksi tuloa. Katsotaan sitten iltaa myöden, minkälaisiksi asia etenee. Taas tuodaan jotakin pakettitoimitusta vissiin. Mulle ei ainakaan pitäisi olla kyllä mitään tulos enää. Katsomahan nyt tuolta vähän lähempääkin. Skylta lopetin sen Chicago Medin kattomisen, niin sieltä rupesi tulemaan tuota paloasema hommaa sitten, mutta mullahan se loppuukin koko tuo Sky Showtime loppuu nyt sitten huomiseen. Mä ihmettelen, että mistä näillä teinarilla piisaa rahaa tuota, niin tilata noita kaiken maailman herdellia, mitä ne tuolta Lasarasta ja muualta tilaa. Siinä on muuten maapähkinää, erittäin hyviä. Muutaman maistelin siinä ja sitten siinä on jotakin, mitä tuossa on. Siellä valmistellaan ruokia. Kökkäporukalle. Huomenna mä veikkaan, että sitten tuo pihahan ajokielto ja autot saa pistää johonkin muualle. Alkaa sitten pöytien laittoa. Kohta puoli niihin tulee hienot tuota niin suojat, istuu suojat ja sen muut. Siinä sitä kökkäruokaa sitten valmistuu. Siinä on selkä tänne päin tipin serkku nokkia. Sitten tuossa istumassa on jotakin sukulaisia ja tuo on sitten tuo sinipaitaan ja se on tuo rungin pikkakaveri. Ja siinä on kolme kappaletta teinaria. Kummelikka Lek oikealla ja sitten Maija hänen veljensä. Ja siellä taustalla herrat ottaa kuppia. Veikkaan, että laukkari ja siellä on kupis. Ottakoon. Mulla on aivan omat juomat. Myrpiä naamaa ne teinarikin. Sen tähän tuloo paikalle, kun ehkä on jotakin saatavilla. Vaikka ruokaa tai juomaa. Alright, mutta tässä on kohta 10 minuuttia tätä niin kuin kuvattu, niin päättelen täältä tähän.